Ilmeisesti, koska ne on käynnissä. Just, checkpointti. Olipas pitkä matka checkpointille. Siellä on tommonen vehe. Kato, Seeker Drone, jee! Yeah. Tuonne. Okei. Eli ylös vissi ei oo tarkoitus mennä. Vai mikäs tuolla on joku paikka? Mennään sittenkin, jos se tulee ylös. Noniin, nyt tulee. Tuolla on joku mesta. Entäs tää sitten? Tulee ylös sieltä. Onpas hyvä hissi. Pikkunen pudotus. En ihan muista, että pitikö sinne sisään mennä vai sit tota jäädä tohon ulkopuolelle ylös. Jaa, no se ei anna mun mennä sisään kumminkaan. Se on vähän pahempi juttu. Tuu alas, tule alas, tule alas. Mä koitan päästä sun päälle tähän. Noin. Elikäs. Tuolla on joku mesta. Mennään sinne. Ja lisää hissejä. No tossa on se avonainen. Jep. Tää on varmaan viimeinen näistä hissistä. Luulis ainakin olevan. Kaili. Onko se ovi auki? Ei näytä olevan, mutta aukaisako se?